Hei, mun nimeni on Miia-Sabelli Marjosola. Mä olen koulutukseltani opettaja ja lyhytterapeutti. Näiden lisäksi mä oon tehnyt psykologian opintoja Helsingin yliopistossa, psykologian perusopinnot ja Itä-Suomen yliopistossa kliinisen psykologian opintoja. Mä täydennän jatkuvasti osaamistani, jotta mä voisin tarjota sulle mahdollisimman monipuoliset ratkaisut, työkalut ynnä muut, jotta sä voisit päästä parempaan tasapainoon sun psykologisten ongelmien kanssa. Mä oon auttanut nuoria ahdistuksessa, pariskuntia saamaan paremmin kukoistavan parisuhteen tai toisaalta myös sietämään eroon liittyvää ahdistusta paremmin. Aikuisia uniongelmissa, työhön liittyvissä ongelmissa tai uraan liittyvissä haasteissa. Myöskin stressi ja uniongelmat on asioita, joissa mä pystyn auttamaan. Jos sä oot valmis alkaa työskennellä sun psykologisten ongelmien kanssa, ota muhun yhteyttä. Mun tavoitteena on, että sä löydät paremman tasapainon sun elämään. Kiitos.